se nukkuu sängyn päällä, silloin riot-elementtiä käy. Tai se riot-elementti huppari housut. Eikö tohon tilaa pääse mitenkään? Hei, eihän siinä oo vittu mitään tota... Pysyks se boostaa? Ei, hyppä. Lähtö saapu siinä. Pystyy. Tohon pääsee ainakin boostaa, tää on 100 miljoonaa. Noniin, tässä on se. Täällä on custom S... Tää on SM4! Ui ui ui! Ui joki saata. Oh. Ai saatana. Miks ne ei oo käyttänyt niitä, kun me tultiin tohon? Ei halunnut paljon. Ilmas. Joo, ne ottanut kato pommit sinne. Tapetaanko toi karhu tuolta? En mä tiedä viittiks nyt herättää tuota huomioon. Okei, on täällä yks luuttilaatikkokin. Ei täällä oikein mitään, 40 kutia. Joo. Jaha. Just joo. Oho, no tää tietää hyvää. Oi oi oi. Noni, noni. Mitä siellä on? Se metal face mask. Joo. Pommeja ei kyllä ollu. 8 custom SMG blueprintia 2. Lasu tohon vitu. Saatana, saatana. Niin täältä tonne seinään. Siis mennään ihan niinku keskeltä. Mennään tohon mistä autoturitti kuuluu. Ai vaan. Onks ikkuna heikompi ko? Ei. Nyt tulee kopteri tän. Joo, pistä kamat viiva. Tu mennään reunaan, reunaan, reunaan. Tänne taakse ennenkin. Ai vittu. Ah, ei mennä. Ei varakaan autoturretti sitten. Ui vittu, se on tässä se on meidän selkämeihin. Saa vaan. Nyt se on paska. Itse asiassa on ylhää pääsee helpommin. Paljon helpommin pääsee ylhää. Eikä pääse. Nyt voi tiputtautua vaan. Haluatko kokeilla mun pää? Typhoon ei vastaa. Pääsin, pääsin. Hyvä. Hyvä. Nice. Ui vittu, nyt mä en uskalla liikkua talolla, kun täällä on autoturretti. Joo, ei noilla heloilla. Toivottavasti täällä löytyy safkaa tai jotain. Täällä on vaan pikkejä ja chargoja ja vitusti. Onnistu. Onks se helppo? Ei. Hei. Nyt sä hyödyt saman tein sinne käytetään. Siinä on taas siis. Osuks? Yhden. Ei saata. Äsken mä sain sen huomioon, niin mä pystyin piikkaa sille ihan pikkusta koko ajan. Nyt se taas ei kato mua, niin mun pitää ottaa se uudestaan se huomioon. Ammun. Sitten loppu pari fei. Ai nyt jo. Sitten vaikuttais. Kokeile vielä. Ei oo varmaa, jos se vaan kattelee väärään suuntaan. Ei, ei, ei. Kyllä siitä parit loppuu. Oikeesti? Joo. No siinä ei ollut paljon kuten. Nyt mun pitää katsoa, missä vitus toinen. Jes, se on lukko takaa. Mä oon luuttivaiheessa. No, ekana luuttina se mieltä sovelen sen kello.
Katotaan sulutti ihan vitusti safkaa. Tossa tonni sulfurista 18 H-kuvannämää. Pistoli kuntattei. Kiveä 10K. Klothi 3 tonnia. 875 sulfuria ja 185 H-kuvannämää lisää. Näin se tarkoitin gunpowderi. Oho! Low grade. Melkein 3 tonnia. No niin, se on sama kuin sulfuri. Joo. Tossahan noin onkin. Siellä on joku sisätalo. Haluatpä. Joo, mä saan luutettu sitä. Siis mitä? Mä luuttaisin, että joku on varannut sisältä. Kun... Se on varmaan se Jorma P. Katsi, ehkä lähtee haneen. Vähän haluat koittaa ampua sitä. Tää on pois. Mä oon tässä. Mä oon tässä vieressä. Joku teijää, mitä ei ole. Varsin saa. Takaa tulee, takana ei jää. Mä oon täällä. Hyvin täällä se kaukana. Mä en tiedä, kello on kivi. Ui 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 ui! Tuu vittu Jussä! Tuu vittu! Aha. Rampu. Jorma peille vissiin. Se oli sama, ei. Tää on niinku miksi viittu. Mä oon tässä ovella. Onks toisaalta se kivi? Ha. Oh. Joo joo. Sun nimi näkyy äsken väärin päin tossa. Ha. Oh. Ore! Mä oon, kuka vittu toi on? Joku ampuu taas. Mitä äkiä? Oi, nakkasin kippu. Pääsin. Tarku oli. Fat guy Finn. Mulla on tota... No, mä oon. Ei puu. Rane, jos tein hengissä. Tää pois. Ota jaha. Puut pois. Tuus just sieltä helvettiin sieltä. Vittu täällä on paljon kamaa. Perkele. Ei niinku mitään, tää kulma juoksetis. Eiks se onkin vitu piikkiä siellä? Tääkin on vielä piikki tosalla. En tiedä pääsekö ylös, se on hiiden hiiden. Katoppa tähän alle. Miten sinne pääsee? Saatana, mä menin karhuun. Pikku fukka, se olisi kyllä tonnella chestikin tossa pihan. Miten tonni puuttuu tuolta faktista? Ui vittu! Mitä? 15 tonni metallikaa. Mitenhän sä pääsit pois? Voisin virittää nää, ja jos joku tulee sotimaan, niin mehän vaan tähän seisoo, niin tulee luuttiin. No arvoinko mä siinä saatana? Nyt on luola kohta. Kurkat tonne ikään. Joo, mä itse virittän nää. Joo, virittän pois. Virittän äkkiä. Mä otan näitä vierestä, siis mä... Oh! Noi, no. No on ne. Viritetty. Oli viritetty. Vertä mut elopaa. Pitäisin, älä vaan virtä sitä nyt. Sä taisi mennä tänne kiveä sisään. Ei, mä löysin sen. Piiritän nyt mä virtän. Tää on se hetki, kun pitäis pitää sitä piikkiä joka suuntaan. Joo, joo. Joo, me piiritän. Mikä meni passeliin? Uuslaatikko. Aha, heti tuli luutti. Syringe ei 220 kutii. Yksi eksplosive. Okay. 2100 animal fattia. 2100? Joo. Ihan vitusti kiveä! Täyslaatikko. Ei saada. Pakko ne lootia. Aika tsiikaa vähän. Joo, mä tsiikan. Menkää sisään vaan. Joo, ei enää sulfurit täällä ollakaan, mutta tota... Mä näkö sitten perikereen. Kahteen suuntaan, että... Mä näen sen ovi auki, mistä menette sisään. Ja sitten taaksepäin. Mä oon edestä joo. No perkele! Mä oon T-kivellä. Joo, siellä sisällä Jussä. Ne kyllä kuuli meidät. Joo. Ah,
Jussi, älä tuu. Älä tuu. AK. Tuu sinne. Joo. On. Ei, siellä on kaksi. Mä en nähty, kun siellä ollaan tomppa. Tapoi yhden. Yksi on vitu heikko. Sai AK:n. Sait AK, lähe vittu. Lähe vittu. Toisella on revolveri. Mä kiipeän tänne Arskan vuorelle. Joo, se on se, se meni itse sinne vuoren taakse. Jussi, mä oon täällä takana. Sun takana aika joku 200 metriä. Etä mun asia. No, skouttaatte mua tukkaan persessä. Joo, mä oon sun persessä. Mä oon täällä Arskan pääovella. Mulla oli pääki just tässä. Joo. Onks siellä sisältä äijä? Ei. Se on ulkopuolella. Tuo on ilmeisesti tommonen vitun iso pase tohon viereen. Kuka se siellä on? Kuka se siellä on? Hei. Oi. Kuka on vasen sisällä? Ei kukaan. Jussi, tossa on poe sun vielä. No, joo. Tää on myös. Osui päälle. Vittu, mä saan no, bovit sitten. Kitu. Ammuis. Kuka siellä vasen sisällä nyt on? Saanko mä ampua tuon kituva? En tiedä, mä oon siellä sisällä. Ammuis. Okay. Mä oon sen yläpuolella. Mä oon tässä yläpuolella. Joo, mut joku on siellä vasessa mun mielestä sisällä. Mä oon tässä. Mä en tsekkaa. Mä en tsekkaa. Mulla on pelkkää bovi. Mulla ei mitään. Tää on saatana hyvä, hei. Ne pois. Täällä oli vaatteet. Jätä mulle vaatteet siihen. Joo. Onks se mitään se? Tai ketä se? Enää. Vartta rellu, niin se ketä. Rellu. No, vedän näin päälle. Mun mielestä... Tälleen 12 holikompatia jäi vielä. Tässä on luuttihuone. Mikä selkää tulee jossa? Mitä vittu? Nero on tässä. Mä oon tässä pialla. Ja niillä jäi kesken tää. Onks siellä luuttihuoneessa mitään? Oo, pari tonnia sulfuria. Aha. Ja 3 tonnia. Vittu pääsee... 6 tonnia! Tää on arse ploomia tässä piässä aamuissa. Kuoli. Hei, Rasse, tuu luuttaa nyt furnansa. Mä pidän ove. Joku on piässä. Tosin. Ei näy ketään.